Yhteen. Katso. Yhteen. Ja sitten muistatko sen yhden otat vaan tältä puolelta. Yhden vaan. No, ei se mitään. Popi, pidä yhdestä. Pistä kaikki yhteen. Äiti näyttää. Eli otat tuosta tuon ja käännetään se tuolle puolelle. Ja sitten otat kiinni näistä. Tosta noin ja tosta noin. Noin. Ja odota, äiti tekee sama. Noin. Oi, oi, oi. No niin. Pidät sä nyt kiinni siitä. Ja sitten taas vähän heilutellaan. Popi. Ei, nyt sulla menee sekaisin. I thought you said you could do this. No, she's fooling around, isn't she? Tosta noin. Ei pidä tosta. Are you camping, Penny? Alright, no, you've got to do the rest with me now. Penny wants to do it, yeah. Alright, go on then, Penny. Pidät niistä kaikista kiinni. Noin. Ja sitten vedet. Vedet. Äitipä näin. Ota tuosta kiinni ja tuosta kiinni. Noin. Noniin. Ja sitten vedä äitin kanssa. Me taaksepäin. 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 Toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan. Noniin. Seiso siinä niin. Siinä seiso. Sitten kato vedetään. Tälleen näin. Vedetään, vedetään, vedetään. Hyvä. Kiitos. You're going to help Archie, Penny? Ota Penny, ota äiti, antaa täältä. Päästä irti. Tosta noin. Tosta noin. Pidä tosta, yksi käsi tosta. Noin. Ja toinen tuolta. Noniin. Sitten meet tonne tädin viereen. Me tädin viereen. Just noin. Hyvä. That's it. Hienos. Noniin. Sitten vähän tälleen heilutellaan. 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 Heilutellaan.